Moi, tervetuloa uuden videon pariin. Ja mä just äsken ratsastin täällä mun uudella pikkuponilla. Sen nimi on Paavo ja tossa on Reiska. Ja mun kuvaaja. Me mennään pienellä maastalenkille tämän jälkeen. Ja joo, mennään nyt aiheeseen. Elikkä mä kerron tänään mun kaikki tallikehut tallilla ja miten musta on tullut heppotyttö ja tällein. Joo, ja mennään tänään Tolkseelle maastoreitille. Joo. Niin mun ekotallikehu mun tallilla oli se, kun mä aloitin ratsastuksen, että mä olin niinku hyvässä tasapainossa ja olin tosi hyvä rapissakin ja mä opin niinku heti kevennyksen. Niin se oli mun ekotallikehu ja sitten mun seuraava tallikehu oli toi, että tuolla mun uudella tallilla, missä mä käyn, niin siellä mun tallikehu oli yhden kerran toi, että mulla on aina niin hyvä selkä suorana ja tälleen ja on vaan aina ollut hyvä ja tälleen. Mulla on samanlaisia kehuja tullut monesti ja tälleen ja kehuja on paljon, mutta nyt mennään siihen seuraavaan asiaan, eli joo. Niin lopuksi mä kerron teille kyllä vielä pikkujutun. Ja niin musta on tullut heppotyttö silleen, että mä sain vaan sellaiset tiittomalmaisleissit. Niin mä halusin niitä ja sit mä vaan olin silleen, mä haluun ratsastaa. Et mä oon ratsastanut kaikissa messuilla ja tälleen. Ja sit mä innostuin siitä ja aloin ratsastamaan. Ja joo, tälleen. Joo. Ja mä jatkan tätä kanavaa, kunnes mä muutan omaan kotiin. Että jos tykkäätte mun kanavasta, niin en poista tätä kanavaa, paitsi jos YouTube poistaa tän. Joo. Ja nyt se vika juttu, että jos asut Ylöjärvellä, niin mä voin ehkä joskus, mä ehkä alan joskus pitää sellaisia pikkusia kepparitunteja, mun kepparitunneilla nykyään nyt pääsee, että jos asut Ylöjärvellä, niin joo, niin mä kyllä kerron tästä lisää seuraavan videon parissa tästä jutusta. Mut moikka!